tosin tämä on aika monimutkainen, mutta tosiaan niin tästä sitten vaan ohjelmoidaan se sauma ja niin poispäin. Ja sitten niin, sen saa muistia tästä vihreästä ja sitten niin, clear tästä punaisesta. Joo, ihan mitä kangasta vaan voisi olla. Joo, kyllä. Joo, tämä malli on vaan just tämä Epson 02, tämä on vaan niinku siis näin kangasmalleja. Sitten nahka ynnä muut sitten tämmöiset vaativammat, maksummat nahkamallit tuolta Afrikan sarvesta, niin ne onnistuu sitten vaan sillä vahvemmalla mallilla. Mutta tämä on tämä näitä perusmalli. Onko sä itse käyttänyt sitä? Olen toki matkoilla ja Sitten poliisiasemalla Swahili. Ruotsissa poliisiasemalla Swahili.